Välillä kuuluu noita satunnaisia bling-ääneen. Mitä? Ihmettele vaan, että tuo... Mitä ohjelmia siellä sitten avautuu yhtäkkiä? Tuolla taustalla. Noin. Örrimöykky saa lisää paikkoja, mistä tulla. Annettiin sille tommonen reitti. Olisiko tuossa pitänyt hypätä? Sistern. No niin. Päästiin veden äärelle taas. Conserving water from the spring. Yes, it enables me to control the water in the drain sewers to some extent. Also, it can be used for all sorts of purposes. Like the drink? Well, that too. But mostly to run different machines. Ah, like water mill. Exactly. Lopuksi jo, että mä näen jotakin. Nonni. Heti kun mä hyppään veteen, niin se tulee. Ei tullut vielä. Mä en yhtään tykkää näistä vesikohdista. Hop. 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 Tuolla on jotain. Jaa. Siinä. Terve. Mites menee? Nyt se suuttuu. Noin. Noin ja noin. On vähän semmonen tunne, että tuo Aleksanteri tykkää vähän niinku kontrolloida kaikkea. Fill the chamber. Kuoleeko siellä joku? Sori. Anteeks. Ei ollut tarkoitus. Ui. No joo, sanon nyt. Sitten mennään lujaan. Ei vieläkään tullut. Kyllä se kohta tulee. Mitäs tässä pitäisi tehdä? Olisikohan tuo... Niin, mun pitää mennä veteen. Ja mähän tykkään siitä niin paljon. Noin. Tullaan vedessä. Mitäs tuntuu? Mä en pääs minnekään. Ja nyt mä oon vähän niinku vedessä jumissa, että tuo... Siitä lähdetään... Juu, eipä tietenkään. Juostaanpas täällä vedessä, vaikka siellä on örrimöykky. Ui. Mitäs tosta tapahtuu? Nuo loppu. Okei. Eteenpäin. Lisää vesimörköjä. Oho. Aina kauhea meteli, kun tuo... Vähän teet jotakin. Ja... Nyt se tulee. Tiedän, et sä haluat tulla. Noniin, alat tulla jo. Aha, öljy loppu. Mutta kun mä en tiedä mitä mun pitää tehdä. Sitten tuli saa.
machine powering the eastern bridge. To enter the sewer, it must first be drained. Tuolta mä tulin. Äsken. Tuolta mä tulin koko tänne paikkaan. Mä tein noin kaksi. Joo. Mutta mä en oo vielä tehnyt tätä kohtaa. Pitäisikö siihen heittää tämmönen? Noin! Siitä sähtö. Hop. Hop, hop. Jos on joku ovi, mihin se vie? No, ei kai hei. Kato tota kivimäärää. Ei se liiku hei. Mä en tiedä yhtään minkä takia. Niin tää on viimeinen. Ja sit tulee se yrimökkö. Niin, nyt se rakastaa mua. Mä vedin nuo poistusta. Repair the machine powering the eastern bridge. Sitähän tässä tehdään. Ui. Koko ajan mä oon sanonut, että nyt se tulee, nyt se tulee. Sit loppujen lopuksi mä kuitenkin pelästyn sitä, kun se ilmestyy jostakin. Korjasinko mä sen jo? Vai pitääks mun vielä tehdä jotakin? Tuolla mä en oo käynyt. Ei kuolempas. Mihin mä meen? Mutta iloinen yllätys tulee jossain vaiheessa. Kuinka nyt se toimii? Ja sano, että se ei toimi vielä. Ei, tietenkään. Control room. Ainakin tein vesikohdassa juttuja. No. Mua ärsyttää nää dialogit. How did we find this one? An old friend back in Algiers gave me a map. Why isn't he with us? Didn't he want to come? He wanted to, Daniel, but things don't always turn out the way we planned. Just now. Okay. Heavygate. Siinä on pääkallon kuva, jota mä en mene sinne vielä. En mä uskalla. It's stuck. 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 Miks? Tota vois kyllä säästää. Se loppuu meinaa ihan just. Mun pitää mennä jonnekin tänne. Ja siinä on pääkallon kuva ihan vähän yhtään tykkää. Nyt se lukittee mut tänne. Ei, tossa on tommoa. Hyvä. Jos täälläkin on joku mörrimöykkö, niin... Oho. Mihin tota tarvittiin? Mä en muista enää. Jostain videosta nähnyt.
Eli korjaisiks mä en oo jotakin? Ainakin ääni kuuluu. Mä en jostakin syystä tykkää tästä paikasta. Okei, elikkä nää kaikki toimii nyt sen takia vaan, että mä korjasin yhden paikan vai? Okei, no jumissa nyt. Eli mä ilmeisesti korjasin sen vai? Täällä on ihme vuotoja koko ajan. Luulisin, että nekin tekis jotakin. Joo, nää vuotaa, mutta nää toimii silti. Hei! Täällä oli niitä osia, mitä mä en pystynyt edes nostamaan ylös. Joko mä en nyt saan ylös? Ai. Okei. Okay. Tässä on yksi. Se menee... Eihän se noin mene. No. Ei. Siis, meneekö se automaattisesti niinku ns oikeaan kohtaan? Okei, se helpottaa sitten huomattavasti. Onks täällä niitä? Pääseekö tänne alle? No niin, tänne pääsee ja pääsee poiskin. Hyvä, hyvä. Okei, elikkä... Eli... Hei, katos perkele. Kyllä. Ovi auki. Tai tapahtuu hirveitä. Putki. Okei, se menee siihen, mutta mitä ihmettä, siihen jää reikä keskellä. Mitä tapahtuu, jos mä laitan putken tuohon alle? Se pysähtyy. Ja sit se on jumis. Okei. Sit tohon tulee vielä yksi semmonen käyräputki. Mistäs mä semmoitteen saan? Eikö siellä... Alkupaikassa ollut semmonen. Tossa on jotain. Eiks täällä ollut? Ei, niitä ei saa tänne sitten. Voi video. Eli se on jossain täällä näin. Mistä me just mentiin. Eli takasin. Ok. Ollaan täällä taas. Tuo ei oo vielä mennyt kiinni. Muuta loppuu tämä, mä en halusko tuhlata sitä. Ei, liikkuuks nää nyt? Ei. Ei niin sit vissiin tarvitse liikuttaa. Muuta loppuu tää öljykohta, joten mä haluaisin löytää sen putken. Mitä? Miks nää ei oo ylhäällä? Mitä nää edes tekee? Mä en tiedä. Siinä loppu öljy. Mitä vittua? Tuo ei pyöri. Tuo pyörii. Ja sit pyörii tuo.
Elikkä mitä tuo nyt sit teki? Ei yhtään mitään. Onks niinku jotain kelloja sitten vai? Ei. Missä on putki? Mun tarvitsee laittaa jotain tonne näytön alle. Että mä näen oikein pimeissä kohdissa. No ei tuo kyllä auttanut yhtään mitään. Noin, ja sitten tätä itse näyttöä siirtää vähän. No ei tää kyllä auttanut vieläkään. Tuolla on niinku ylä- ja alakulmat semmoitteita. Ei ne näytä edes tummilta, ne on tuolla teitä. No, kai joku käsittää mitä mä ajan takaa. Niin, tuolla ei ollut mitään. Tässä toinen puoli. Onko sielläkin samanlainen? Jes. Okei, mä en edes koita päästä tonne. Viimeksi kävi huonosti. Okei. Vai olisiko siinä sit silleen, että tuo mun pitäis machine. Travelers Locket. En kyllä ymmärtänyt, mutta en mä jaksanut kyllä edes lukea. Pitäisikö näitä muuttaa jotenkin? Ei. Noin. Ei se kääntyy aina noin. Joten niiden pitäisi olla oikein. Näistä ei saa mitään irti. Mä oon kyllä aika hukassa nyt. Kun nuo ei liiku minnekään. Toimiks ne sitten, jos ne ottaa alas täältä? Näitä saa edes alas. Tinderboxe. Anchor jar of oil. Ei veturi. Mä en jaksa tuhlaa tätä öljyä. Tinderboxeja voi tuhlata. Toistaiseks. Noin. Pitääks mun tällä Crank for a machine.